Finland SMP on tokoisin ja niin on mun videotkin siitä. Ette arvaakaan mitä kaikki on tapahtunut. että ollaan saatu nää servut auki. Tuhotkaa se tilausnappi uuden SMP-videon kunniaksi. Julkaisussa servu oli hyvin laginen. Joo, mitä helvettiä. Servun TPS tippui nopeammin kuin naapurissa eilen kerrostalosta. Ei servulla pystynyt pelaa kuin 20 pelaajaa. Hes mikä startti. Nää klipit tällä videolla on otettu suoraan mun striimistä Twitchistä. Käykää seuraamassa mua Twitchissä Aito Eltsu 1. Ja samalla kun te ootte nyt silaamassa niitä käyttäjiä, niin käykää hakemassa YouTubessa Eltsu 2. Sinne mä alan postaa näitä striimikoosteita. Joo, ja sit mä aloitin ihan perus grindillä, kunnes mä unohdin, että mä oon Suomen paskin pelaaja. Ja menen delaamaan Skeletonille. No ei vaan, ei ainakaan vielä. Mä löysin temppelin ja lähdin mainaamaan. Tällaisella pingillä. Testaa ja kultahakulla ei saa ironia. Eikö saa? No ei muuten Pirro saakaan. Mä mietinkin, ei saa keli. Ois nyt heti sanonut. Mä haluun luolaan. Otetaan ja laita uusi TPR. Ei kun... joo, mä hyväksyn ton. Älä pölli sit näitä mun ohironeita täältä. Ja sit mä päästän livestä katsojan pizzan munkaan maineihin, ja tää ei välttämättä ollut se paras idea. Nimittäin tänne maineihin alkoi vaan tulla lisää porukkaa pizzan teleporttaamana. Ekana Rapids ja sitten vielä Unitori. Unitor oli koko ajan maineissa käyttäytynyt tosi oudosti. Kunnes se sitten teki tän hiton yllätyshyökkäyksen. Mä en ollut yhtään varautunut vaihtaa, joten tää oli tosi vaikea toisto meille. Pimään. Kävelit ohi timantista. Voitteko tulla helppiimään? Otetaan tuohon toteen ja tuottaa. 2v1, ei se voi voittaa. Nyt se oli... Oh shit. Mulla on VP, mulla on etu. Tuu auttaa, tuu helppi. Tule helppimään. Ei saa kyllä kusas, ei vittu äijät. Miten voi olla? Pizza oli ilmeisesti kuitenkin saanut tapettua Unitorin. Joten pääsin jollain ihmeellä takaisin haudallinen pizzan teleporttaamana. Ja kun vähiten odotin, hän teki jälleen yllätyshyökkäyksen, johon sekä pizza että minä kuolin. Jes mikä startti. Mä luulen, että Unitor oli vaan kaivannut alas sen jälkeen kun se oli tappanut mut. Ja sitten oli jäänyt kyykkyyn odottaa sinne luolastoihin, että se pääsee uudestaan yllätysyökkää selästä. Joka on sinällänsä ihan hemmetin fiksu. No joo. Mä liittoudun pizzankaan pienen regenerauksen jälkeen. Kattokaa noita pikseleitä tossa. Ei vitu, mä pälli! Olen pälli! Ei saakeli. Nehän vetää tosta fishing rodilla. Ja tapaalta mäkin. Ja alettiin rakentaa Sirvun kunnianhimoisinta stashia. Jep. Ja pizza oli grindannut Netheris joku 3 tuntia Netheriittiin. Damn. Mä en oo varmaan ikinä nähnyt kellään on paljon Netheriittiä. Äijä mitä mä näen? Anna mulle nämä. Eleitä, mistä mä disbändä? Mitä? Setti home. Ei täällä pysty laittaa. Laita vaan, paina vaan. Joo, varasten noi pizzaalta. Ja varastetaan ja täällä oli joku melkein Ei. Tää on hakannut näitä joku 5 tuntia tuolla Netherissä. Okei, katoppa tänne, kato tänne. Joo.
Uh. Eiks tää Aura? Olla Owner Squadis. Näytä valtoppi. En mä tiedä, ei ehkä tänne. Valtappi. No, näytetään nyt sitten. Milloin sä tuut sieltä takaisin sieltä, missä ootkaan? Sperkulla. 0,5 milliä. Joo, tässä me vähän rakenneltiin ja hakkailtiin aluetta muus. Enää nyt siis tehtiin, mä oon ihan pihalla. Joo, kaktusfarmiin vähän aloiteltiin. Joo, eipä sillä oikein mitään väliä. Tää on jo löydetty, kun tää video on tullut pihalle tämmöstä. Ei jumala! Eikö mä Miksi meillä menin nyt kaksi opinnon pelaa infiä? CF? Ei sookeli. Yes! Hei nyt hoppareita. Ai et. Vitsi tuo huutaa tuolla. Joo, seli. Mitä tapahtuu? Oot heitä yksi. Jengi vaan seks. Joo, vai. Mitä? Oi että. Haluuks joku ostaa Eltsun Pearli? Joo, mulki kyllä. Joo, Haluuks joku- Redo haluis. Tää on niin... Joo, tää on ihan naurettava hyvä tapa. Mä tienaan tällä miljoona. Ai että, kun Ei ne vaan ketään lähtee... tarvi Eltsun Pearli 500. Toimiskohan tää sitten? Ei kun mä pälli, ei tätä nyt tälleen voi rakentaa. Mikä Joo, on? mä en jaksa enää, mä lopetan, mä en jaksa. Ei sookeli. Joo. Mä olin ihan vitu pälli. Mä vaan hyppäsin tosta alas. Mä luulin, että mä oon joko kuolematon. Eiks mä voi olla joskus kuolematon? Joo, tässä kohtaa mä sain VIPin servulla. Ja VIPiinhän kuuluu tietty Premium Battle Passi. Fortnitein tapaa. Eli ei kun vaan grindaalee näitä tehtäviä. Mitä nonnoo? Mulla on jo 10 netherite full. Siitä. Chop. No nää on helppoa. Mä teen noit tehtäviä tossa. Kattokaa. Box. Hei, ei tässä mene kauaakaan, kun mä suoritan nää tehtävät tästä. Joo, mun pitää ilmeisesti, eihän tää on niinku cheattaamista tää mukaan. Mun pitää käsin nää hakata. Mitä? No kattokaa, sun pitää vetää se tälleen käsiin. No ei saakutti. On toinen video Finland SMPltä. Ai joo, no niin jos mä saan tän tehtyä tän tehtävän. Sitten rewardi. Oi, miten on no? 64 vincharge. AHCL kautta AH. Cell. Paljon nää menis? Liittykää Finland SMP Discord-ryhmään. Meillä on nyt yli 400 pelaajaa meidän yhteisössä. Me ilmoitellaan siellä kiveistä, huoltokatkoista muun muassa. Ja tää on helppo paikka tehdä vaikka kauppaa muiden pelaajien kanssa. Toivottavasti nähdään mahdollisimman moni teistäkin katsojista tuolla servulla. Jes, ei kai siinä. Nähdään ensi videossa. Moro!